Moi! Mökki ja omakotitalkkari käytettävissä. Mun toimintasäde on Orimattilan keskustasta 50 kilometriä joka suuntaan. Parhaiten saat yhteyttä sähköpostilla info@khkuuslampi.com tai sitten soita 040 419 9310. Mä laitan myös yhteystiedot tuohon tekstinä, niin sä voit sieltä käydä laittaa verkkosivut yhteydenottolomaketta. Mä vastaan aina sähköposteihin ja soitan takas, jos sen vastaa puhelimeen. Muista katsoa sähköpostissa myös roskapostikansio, sillä mun sähköpostit menee tosi monesti valitettavasti sinne. Nyt on pihapuun kaatosesonkin kohta parhaimmillaan. Varaathan ajoissa ajan, niin saat puut kaadettua kevään aikana viimeistään. Se on paras aika kaataa, koska lumi suojaa maata ja nyt on tosi helppo työskennellä. Ei muut kun pistä viestiä tulee tai soita, katsotaan hinnat kohdalleen ja jos sen osaa auttaa, mä koitan